Kuka? Missä? Mitä? Missä mä oon? Nuku ihan rauhassa. Missä? Ei mun pitänyt häiritä sua. Kauanko mä oon ollut täällä? Melkein vuorokauden. Taisi tulla uni ihan tarpeeseen. Kyllä. En mä uskaltanut kotona sulkea silmiäni hetkeksikään. Ja silti mun piti melkein pakottaa sut siihen sohvalle. Se on ihan hyvä, että pakotit. Mutta meillä lähtee järki päästä. Niin, kieltämättä sun meno vähän vaikutti siltä. Jaas. Mutta jospa mä nyt tästä sitten lähtin. Ei tarvii, ei tarvii. Jiri sanoi, että on ihan ok, että sä oot täällä. Lähet sitten, kun oot levännyt kunnolla. Jiri? Minä kun luulin, että kaikki vihaa mua. Luulit väärin. Odotatko sä jotain puhelua? Tavallaan joo. Ja tavallaan taas en. Ettei vaan Kallelta? Ei tällä kertaa. Niin, niin. Niin, ja mitä se mulle kuuluu? Mä jätän sut nyt rauhaan. Ota ihan iisisti. Varastais varmaan muuttaa toiseen hotelliin. Toisaalta Amandassa mä oon jatkuvasti muistuttamassa Kamillaa ja Sebastiania niiden petoksista. No tuleeko siitä sulle sitten parempi olo? No ainakin Kamilla pysyy nöyränä. Hei, tuutsä käymään vähän tuolla? Mulla olisi yksi juttu. Mitä ihmettä? Se tuli tänne eilen ja oli ihan kujalla. Mä laitoin sen tonne nukkuun. Voi hemmetti. Mun olisi pitänyt uskoa, kun sä sanoit, että se on ihan romahtamaisillaan. Se varmaan tarvii vaan untapalloa. Mä vien sen pois sun jaloista. Anna olla, anna olla. Jiri sanoi, että se voi olla tuo pari yötä. No, mutta onko se sulle ok? Totta kai. Ismo on mulle enemmän faija kuin kukaan on koskaan aikaisemmin ollut. Sä oot kyllä hyvä ihminen. No eihän tää yhtään mitään. Ei kun oikeesti. Sä ansaitset kaiken kiitoksen. No, sitä on jo sadellut vähän liikaakin. No ihan hyvä, että isä ymmärtää olla edes kiitollinen. No sekin. Onko se joku muukin ollut? Ei oikeastaan. Otatteko te viiniä? Joo. Jos käynnistä ja hyvää yötä. Munkin pitäisi tästä varmaan ruveta lähteä kotia päin. Kerro ensin, mitä kuuluu. Töitä, hotellielämää, ei mitään uutta. Mitä sulle? No, päivä kerrallaan. Sä jaksat auttaa muita, vaikka omiakin murheita on enemmän kuin riittävästi. Ismo auttoi mua silloin, kun mä olin koditon. Mä oon tän sille velkaa. Mitä sä tarkoitit, kun sä sanoit, että sä oot saanut kiitosta enemmänkin kuin tarpeeksi? No mä kerroin sulle siitä, kun mä sain viestejä Eliaksen kännykkään. Sä pidät mua vaan hulluna. En pidä. Kerro mulle. No mä sain uuden viestin, missä kiitettiin siitä, että mä otin isäs tänne. Tai siis, että mä oon empaattinen. No, toi on kyllä kieltämättä aika outo. Varsinkin, kun kukaan ei silloin vielä tiennyt, että sun faija on täällä. Miksi et sä vaan hävitä sitä puhelinta? No totta kai mä haluan selvittää, kuka niitä viestejä lähettää. Okei. Okay. Mitä sä epäilet? No, et se on joku, joka haluaa vahingoittaa mua. Ei kai. Musta tuntuu ennemminkin, että se on joku, joka haluaa lohduttaa. Antamalla olettaa, että Elias olisi hengissä. Kuulostaa aika sairaan tyypiltä. Tosin musta tuntuu ihan hyvältä kelaa, että Elias olisi tuolla jossain. Ja välittäisi musta. Vaikkei se tietenkään ole totta. Jos niistä viesteistä on apua, niin ehkä ne on vaan ihan hyvä juttu.
Moi, serkku. Miten sä voit? Ihan hyvin. Pääsin pois sieltä sairaalasta. Sori, kun mä en käynyt kattoa sua siellä. No ei se mitään. Pääasiat tulit nyt. Mulla ei pahammin juttu kavereita enää oo. Onks sit jotain uutta? No mä enää yritän taistella sitä vastaan, että en taas tulis hulluksi. Sit mulle kuuluu ihan samaa. Onks sä saanut vielä niitä viestejä? Sain mä yhden. Niin outoa. Kuka se voi olla? Eikö sua yhtään hirvitä? No aluks. Mä jopa mietin, että se voisi olla sama tyyppi, joka tappoi Eliaksen. Mut en mä enää tiedä. Kallekin uskoo, että niitten viestien on vaan tarkoitus lohduttaa. No mitä siinä uusimmassa sit luki? Siinä kiiteltiin mun avuliaisuutta. Mä oon kyllä Kallen kanssa samaa mieltä. Mä uskon, että se lähettää ja välittää susta. Niin kai sitten. Eikä mulla olisi mitään syytä olettaa muuta. Oli aika lähellä, että mäkin joutunut sairaalaan. Ismo ei kattonut yhtään, ketä se huito sillä mailalla. En mä kun luulin, että mä oon meidän rapu ainoa hullu. Ismolle ei mennyt kovinkaan hyvin. Eikä Kristiina jätti sen ja sit koko putkiremppa pantiin sen syyksi. Kallekaan ei oikein tunnu jaksavaa sen kanssa. Tollasten asioiden jälkeen ei kyllä pitäisi jäädä yksin. Ei se jäänytkään. Mä majoitin sen muosin takahuoneeseen. Ihan tosi. Sä oot kyllä empaattisi ihminen, kenet mä tiedän. Sori. Mitä sä sanoit? Et sä oot empaattisi ihminen, jonka mä tiedän.